hankalempi ottaa nämä, mutta tuo veihti menee selkäillä mukavasti tuonne ja tuosta lähdetään ja viiltämällä otetaan kerralla ne 2 evää pois. Ja minkä takia se kotona syntyy joskus se painiottelu, niin täällä on nämä eväpiikit, niin se veihti jää tuohon kiinni ja sitten työnnetään ja vejetään ja se veihti ei oikeastaan liiku mihinkään, vaan se makaa näiden eväpiikkien takana pois. Tämä on yksinkertainen. Tämän jälkeen tehdään tämmöiset pienet apuviilot tänne mahan puolelle. Tässä on nyt niitä työtä helpottavia terotuksia tässä veitissä, että tämä myös leikkaa yläpuolelta tämän matkaa tämä veihti. Silloin me ei tarvita kääntää, me saadaan tehdä ihan suorin liikkeen tämä apuviiltojen teko tuonne mahapuolelle. Ja niin kuin sanoin, niin kalaa ei tarvitse suolistaa, kun otetaan vilettä irti. Tuosta lähdetään menemään ja nostetaan nytkin taas tuolla toisella puolella ja koitetaan saada se veihti sinne selkärangan päälle sitten. Ja viiltämällä otetaan se ensimmäinen vile siitä irti. Ja suolet säilyy, kun otetaan oikeinpäin tämä vile irti, että meidän maha ja kalan selkä on vastakkain, ne säilyy täysin ehjänä. Ne ei koskaan rikkoonut siellä. Sitten otetaan tämä toinen vile irti. Ja taas kun me käännetään tuo veihti oikeaan asentoon, niin suolet jää ikään kuin tänne veiten alle. Ja ne pysyy myös ehjänä siellä. Ja koitetaan nuo eväät saada jäämään sitten aina tuonne selkäruotoon, niin me ei tarvita höylätä tuota veihteen sitten tuota lautaa kohti. Ja tässä on sitten nämä roippeet ja selkäruotoonkin jää erittäin vähän tuota lihapuolta. Pistetään tuonne ja siistitään aina välillä tätä pöytää, niin meillä on paljon mukavampi työskennellä sitten tuon puhtaan kalan kanssa. Kylkiruotoja kun lähdetään poistamaan, niin nämä on erittäin yksinkertaiset. Ja hauen mätiäkin voi vielä käyttää hyväksi, kun muistatte vaan, että keitätte sen. Hauen mäti aina sisältää niitä lapamaton toukkia, niin kannattaa aina kypsentää ennen käyttämistä. Ja saa erittäin hyvää herkkuakin siitä vielä, kun keittää, pistää raakaa sipulia ja kermaviilin joukkoon. Levite on valmis silloin. Kylkiruotojen poisto lähtee tästä. Tullaan viiltämällä tuonne kylkiruotojen alle. Ja näin yksinkertaisesti ne lähtee sitten nätisti ruodot irti. Toinen lähtee samalla tavalla. Veihtä kuljetellaan tuolla kylkiruotojen alla. Ja lähdetään ja sitten otetaan tuo nahka irti tuosta ihan taas sillä tavalla viiltoliikkeen. Ja homma on sitten tässä tämän näköinen ja nahka on täysin lihaton. Ja toisesta samalla tavalla. Ja kun me nyt teemme sitten perinteisellä tavalla tätä haukivilettä, eli jos tehdään niitä paistinpaloja, niin muistakaapa tämä yksi tyyli. Ei tehdä niin kuin puuseppä tekee aina tuolla puutavaravirmassa, että se pistää 90 asteen kulmassa poikki tuon vileen, niin kuin hän pistää sen lankun. Jos me teemme näin, että pistetään aivan suoraan tämä vile poikki, siellä on aina 5 vihneruotoa poikki saman tien ja sitten sitä ruotosilippua erittäin paljon siellä. Mutta viiletään täältä vinoittain. Mennään niihin ruotojen välistä ja tehdään tämmöisiä vinoleikkauspaloja. Nyt meillä ei katkee yhtään kylkiruotoriviä sieltä, eikä vihneruotoriviä anteeksi, vaan kaikki ne ruodon päät ovat täällä ehjinä. Tässä ne näkyy selvästi. Tämä on se perinteinen tyyli. Ja kun sitten kypsennetään tämmöinen haukipala, niin erotellaan tämä selkäosa ja sitten tämä kylkiosa kokonaan toisistaan. Ja tämä on ruodoton ja sitten painetaan sentin päästä tästä reunasta viilto tuohon varovasti sinne puoleen väliin. Erotellaan ne palat sitten vielä erikseen. Ne on aina täällä paksummalla puolella ne vihneruodot sitten kiinni, missä on helppo ottaa ne samalla vetäisyllä pois ja siirtää kaikki ruodottomaksi tavarat. Tässä perinteinen tyyli. Otetaan tuosta toisesta sitten aivan ruodotonta haukivilettä ja
Se on erittäin yksinkertainen homma, kun vaan tietää, missä sitä vehteä kuljettelee. Mennään tuosta ja lähdetään taas ihan samalla tavalla liikkeelle kuin tuossa äskeisessäkin hauessa. Ja tämä kun vaan muistat, että tämä selkäranka se on niin kuin junan kisko, että siellä kun se vehti on, niin siinä on ilo työnnellä sitä eteenpäin. Se viiltää hyvin ja lihat jääpy sitten tänne vileeseen, niin kuin vileonin tarkoitus onkin. Käännetään tuosta ja otetaan sitten se toinen vile vielä irti ja koitellaan tuo eväät saada jäämään taas tuonne selkäruotoon. Minkä takia minä nyt terotan tätä, että nämä eväät täytyisi olla täällä selkäruossa, että meidän ei tarvitse sitten höylätä täältä koskaan niitä pois, niin tässä kulkee semmoinen veiten niin kuin rateikinen kohta. Tällä alueella. Nyt jos me tämmöiseen muovilautaankin hinkataan muutaman kerran tätä veihteä, niin tämä on muutaman 10 kerran veon jälkeen niin tylsä. Ja sitten meillä ei toimikaan enää se veihti tässä kylkiruotojen otossa. Sillä tavalla niin kuin se toimii nyt, kun se veihti on sitten terävä. Eli se nousee heti tuosta kalavon alta mukavasti ylös, kun se leikkaa tuon kalavon rikki. Ja näin me sitten on erittäin mukava työskennellä tällä veitellä vähän pitempäänkin. Tätä välttäkää, tätä hankaamista tuohon lautaan vastaan. Voi sanoa ihan suoraan, että tämmöinen muovilauta on veiten surma numero 1. Sen takia tässä koitellaan vähän katsella semmoisia työliikkeitä, että millä me vältyttäisiin tuon veiten hankaamiselta tuossa lauvalla. Esimerkiksi tuo evien otto tästä mahapuolelta, niin saadaan näin paljon joustavammin sitten irti. Ja koskee myös kaikkia muitakin kalalajeja. Näin yksinkertaisesti me saamme taas kauniit bileet tuohon jatkokäsittelyyn varten. Ja nyt kun me lähdetään ottamaan sitten tuota